Päivää, että pätkähti. Mun nimi on Eero Syrjänen ja nyt olisi tarkoitus kasailla toi trekkeriprojekti loppuun. Viime kerralla se jäi tälle mallille. Mä noin sähköt sinne laittelin vähän siistimmin. Ja siinä olisi vähän muovinpalasia, mitä pitää laitella siihen vielä kiinni. Sen verran mä kerkisin noita sähköä testailen, että kipinä sinne ainakin tuli. Eli se on ainakin siltä osin onnistunut. Sitten kun noi valot vielä toimis. Eikä siinä sen kummempia. Jatketaan ton vehkeen kasailua ja katsotaan, että lähteekö se toimimaan ja lähteekö siinä valot toimimaan ja minkälainen siitä sitten tulee, kun se on ihan täysin valmis. Periaatteessa, kun me pistetään tää tankki paikalleen, niin sittenhän tän pitäisi lähteä käyntiin. Tän pärkele tämäkin näin koni. No niin. Toi alipaine hanan letku voisi olla vähän pitempi. Se on kyllä vähän tommonen nafti, mutta kai se toimii. Kokeillaan, lähteekö se käynti. Siinä ei ollut ilmanputsaria kiinni, niin se kävi vähän mitenkä sattuu, mutta täytyy siihen joku ilmanputsari jossain kohtaa kehitellä, koska se mikä meillä oli tähän, niin se oli kyllä todella huono. Itse asiassa toi tankki täytyy varmaan ottaa vielä pois, että saa kiristeltyä tonne keulivaralta ritsihärveliin. Mutta kyllä se ainakin käyntiin lähti. Se on positiivinen juttu se. Nyt uusi yritys tämän tankin kanssa. Kyllä siellä varmaan on kaikki kunnossa, että voi alkaa heittelemään näitä muoveja paikalla. Täytyy vetää tähän uusi maali, koska tää on vedetty kiiltävällä ja se on huono. Niin täytyy vähän räkiä mattamustaa tähän ja sen jälkeen tän saa sitten kikkailla paikalla. En tiedä, saisiko tätä jotenkin kevennettyä. Vai mitenköhän se siihen sitten menee. Tämä systeemi on sen verran ryöhnäinen, että täytyy vetää rälläkällä puolet pois siitä. Eli tämä takakate tulee suurin piirtein jollekin näille paikkeille. Niin, vetää sen tosta. Ton verta pois. En sitten tiedä, että tuleeko sitä yhtään sen parempi loppupeleissä, mutta no, katsotaan mitä siitä tulee. Toiselta puolelta sama juttu. Kyllä. Very nice. Sitten suoritellaan vielä vähän pientä jälkihifistelyä ja se on siinä. Siitä tuli aika hyvä, vaikka itse rälläkällä sen vedinkin. Ja mä vedin siinä samalla sitten maalin päälle ja mä maalasin ton maskinkin. Tässä voi ootellessa, kun noin vähän kuivahtaa, niin alkaa köyttelee ja näitä muita muoveja tähän eteen sitten kiinni. Saa nähdä minkälaisen työmaan takana ne on, että ne saa siihen istumaan. Tähän muovin palaseen se viime kerralla tössässä rakentaminen, mutta katsotaan mikäli se nyt sopisi paikallaan. Se on siinä ja pysyy. Tämä on valokatkaisija. Miten sekin meni jotenkin kauhean helposti siihen? Se meni siihen hienosti. Tämä menee jotenkin nyt kauhean hyvin nämä muovit paikallaan. Mikäköhän tässä nyt mättää tässä touhussa? Sillä lähti ensimmäiset maalit. Ja
toi on varmaan tarpeeksi jo kuivunut toi takavalosysteemi hömmeli, että sen voi asentaa sitten seuraava. Se on siinä. John Cena. Kyllä sitä yllättävän hyvää tuli, kun sitä vähän kevensi. Ei se nyt vieläkään niinku hieno ole, mutta on se paljon parempi kuin se, mitä se oli aluksi. Sitten ei muuta kuin takakatteen paikalleen ja etuvalo. Sitten se täytyy sitten täräyttää käyntiä ja katsoa, että palaako siellä mikään valo. Valo toimi, etuvalo toimi tuosta katkaisijasta, takavalo palo koko ajan. Ja se minkä takia se sammui toi vehje, niin mä olin unohtanut pistää bensatankin letkut kiinni, kun mä sitä siinä sepesin. Mutta nyt saa sitten seuraavaksi tulittaa ton valomaskin kiinni ja lyödä takakatteet kiinni ja bensaletkut kiinni. Ja sitten aletaan olla aika lähellä valamista. Nyt aletaan olla aika hyvällä mallilla. Siinä on kaikki katteet kiinni. Toi magneeton koppa puuttuu siitä, koska tässä ei ole vielä toistaiseksi tuota käynnistyspolinsysteemiä, niin toi on ainut mistä sen saa käyntiin. Niin täytyy se kasailla sitten, kun mä saan osia tonne käynnistyspolkimeen. Muuten se alkais olemaan aika hyvä. Ilmanputsarikin sitä tosiaan puuttuu. Ja kahvakumit. Mulla itse asiassa on uudet kahvakumit, niin ne vois siihen nyt sitten vaikka seuraavaksi heittää kiinni. Tämä projekti alkaisi tältä erää olemaan tässä. Siitä tuli ihan yllättävän viksu. Eihän tästä nyt mitään näyttelyvehettä tullut, mutta ei se mikään tarkoitus ollutkaan. Variaattorin koppa täytyy vielä maalata ja putsata. Ilmanputsari siihen täytyy etsiä jostain. Rekisterikilpi kiinnittää, mikäli täällä on joskus lähdössä kylille. Takajarru täytyy ilmata. Etujarru taisi rokata. Tai siellä oli ainakin hyvä tuntuma, että ollaan niinku paikaltaan päin. Katteet siinä meni aika hyvin kaikki paikalleen. Aika monella pultilla sai kaikki kiristellä. Bensaletkut täytyy kiinnittää. Ne mä unohin. Semmoista asiaa pääkonemestarin kanssa vähän pohdittiin, että tää voisi mahdollisesti jossain kohtaa hommata vähän isomman kaasuttimen. Koska tuolla on kuitenkin toi Airsalin pytty, mikä on vissiin vähän vakio tehokkaampi. Niin sais kaiken ilon irti tosta pytystä, kun hommais esimerkiksi 17 millisen kaasuttimen. Kun toi vakio taitaa olla sen 12. Ja sitten kun toi putki on vissiin kanssa ihan tyhjä, niin mitä mä täällä vähän kävin ajamassa, niin se on vähän semmonen nuhapumppu. Niin sitä vähän isommalla kaasuttimella voisi saada vähän piristettyä tätä menoa. Sitten kun ton tekniikan saa rokkaamaan mahdollisesti sen kaasuttimen vaihon jälkeen, niin sitten täytyy tuota variaattoriakin vähän ihmetellä, että miten se on säädetty ja pitääkö sille tehdä jotain. Koska nyt me ei olla tehty sille mitään, ei ole mitään hajua, että mitkä kytkinjouset siellä on tai mitkä rullat siellä on. Vihreä jousi siellä oli, mutta eipä se värikään välttämättä mitään kerro, kun se on joka merkillä eri. Ja sitten tosiaan käynnistyspolkimen osia se tarvittee, koska se polkee joutavaa tai siellä ei oikeastaan taida tällä hetkellä edes olla niitä osia. Mutta semmoset sinne täytyy hommata uudet, että sen saa käyntiin sitten muullakin kuin porakoneella. Ja se tosiaan puuttuu sitä magneeton päältä se ropelli ja se magneeton koppa, koska se on ainut tapa millä tän saa käyntiin, niin sen takia mä en niitä pistänyt kiinni. Ihan tämmönen yllättävän viksu lopputulos tästä nyt sitten tuli. Muutama iso monsterin tarra vielä kylkeen, niin se on siinä. En tiedä mistä semmosia löytäis. Ja joku kuitenkin tulee kysymään, että onko tää myynnissä, tai tuleeko tää koskaan myyntiin, niin ei oo pakko myynnissä, mutta tonnilla saa tulla hakemaan.
jollei tätä nyt kukaan väkisin tuu ostamaan, niin täytyy talven aikana koittaa vähän viritellä tota ja sitten ensi keväänä kokeilla, että miten tää sopeutuu tohon stunttitouhuihin. Tai eihän sitä ikänä tiedä, mitä mä saan päähäni tuossa talven aikana, että voi olla, että tääkin kerkee vaihtumaan monta kertaa. Tää oli sinänsä todella huono ajankohta alkaa rakentaa mitään stunttiskootteria, koska tää on nyt tässä ja ajokilit alkaa aika lailla olla taputeltuna. Tää nyt tän talven seisoo, jolle mä sitten myy tätä. Tai niin, sen näkee sitten mikä tän kohtalo on. Mutta semmoista pikku näprättävää tässä vielä olisi. Täytyy niitä jossain kohin näpräällä kuntoon, kun mikäli saa vähän osia. Mutta kyllä tää setti alkaa tältä erää olen tässä. Heittäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tuosta lopputuloksesta. Ja mitä mieltä olitte noin niinku muuten tästä videosta. Ja mikäli teillä on vielä jotain lisätuunausehdotuksia, niin heittäkää niitäkin kommentteihin. Ja tilakkaa mun YouTube-kanava. Menkää seuraamaan Instagramissa ja Snapchatissa. Käykää ostamassa fanimertsiä, linkki jossain tuossa. Ja kyllä, näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos, hei!